Kinder halusi tulla vaan näyttämään tätä upeaa sukkaa, jonka se on löytänyt. Saanko mä sen takaisin? Anna. Mikäli jollakin on mennyt ohi, niin minä olen nykyään ainakin 2,5 vuotta ollut ihan ammatiltani ääninäyttelijä. Olen viimein saavuttanut pitkäaikaisen tavoitteeni. Eli tällä videolla mä aion vastata teidän kysytyimpiin kysymyksiin liittyen ääninäyttelyyn, mut mun pitää heti alkuun sanoa tämä. Mä en edusta mitään tiettyä studiota. Nää kaikki asiat, mitä mä tulen kertomaan, pohjautuu täysin minun kokemuksiini, joten tää ei tarkoita, että kaikki asiat pätisi joka ikiseen muuhun ääninäyttelijään tällä alalla, mutta ne on henkilökohtaisesti minun huomaamia asioitani, joten vastailen näihin sen mukaan, mitä pystyn. Eli let's go! Miten päästä ääninäyttelijäksi? Ota selvää studioista, jotka on pääosin Helsingissä valitettavasti, ja lähetä heille sun äänidemo. Äänitä noin 30 sekunnin viiva minuutin mittainen äänidemo. Videota ei tarvita. Äänidemo riittää, jos sä puhut omalla äänellä, muun muassa kertoja äänellä, ja voit heittää siihen pari hahmoa, mikäli siltä tuntuupi, mutta sekään ei ole välttämätöntä. Artikuloi selkeästi ja lue vaikka hernesoppapurkin kylkeen, mitä ikinä keksitkään, ja esittele itse. Mikäli oot alle 18-vuotias, niin teethän tämän huoltajan kanssa. Jokaisen matka on erilainen. Osa saattaa päästä tuttujen kautta, osa saattaa päästä näyttelyn kautta, ja niin edelleen, joku pääsee suoraan, joku pääsee vuosien jälkeen, ja minä olen yksi niistä, joka pääsi vasta vuosien jälkeen. Jokainen, joka sanoo, että näitä studioita ei löydy googlettamalla, niin kyllä muuten löytyy. Sieltä ne minäkin olen löytänyt sekä elokuvien sarjojen lopputeksteistä voi vongata niitä. Plus, tää on tärkeä, ole superkärsivällinen. Sulle ei välttämättä vastata heti, eikä toisen tai kolmannenkaan kerran jälkeen, koska studiot on ihan oikeasti siis puukattu. Siellä on kiireellistä, siinä on paljon hakemuksia ja siellä on paljon muitakin projekteja työn alla. Joten ole kärsivällinen ja muistuta välillä olemassaolostasi. Ai mistä aloittaa? Mistä aloittaa? Ennen kuin edes lähetät hakemusta, niin muista, kyseessä on ammattistudio. Sinne ei lähetä kokeilemaan ensimmäistä kertaa, eli aloita kotona. Kokeile dupata hahmojen päälle, samalla kun katsot niitä vaikka englanniksi. Sun ei tarvi edes äänittää ensin. Kokeile vaan, miltä se tuntuu. Sitten sä voit siirtyä siihen, että sä voit vaikka kännykällä lähteä kokeilemaan eri edittisovelluksilla, kokeilemaan, dupata videon päälle ja kuulostella, miltä se kuulostaa. Ja kokeile, siis oikeasti kokeile. Se, miten mä lähdin tekemään, oli kirjaimellisesti se, että mä etin YouTubesta valmiiksi klippejä, joista on poistettu äänet. Ja duppasin niihin kännykän avulla. Ja sit vasta niinku myöhemmin mä perustin YouTube-kanavan sitä varten, että mä jaan sitä mun harjoittelua täällä. Eli noi kaikki 3 vuoden takaiset duppaukset, mitä täällä kanavalla on, niin ne on just sitä mun harjoittelua. Eli tee tuota samaa kotona. Lähde kokeile testaamaan niin kun oikeasti sitä mikin takana olemista ja millaisia ääniä susta lähtee, miten sä voit hallita niitä. Mut muistakaa, kurkkuun ei saa sattua. Pitääkö osata paljon ääniä? Ei siinä mielessä, että on henkilöitä, jotka omistaa vaan todella hyvän puheäänen ja ne pärjää sillä, mutta se on suunnattoman iso plussa, mikäli sun ääniskaala on laaja. Sä saat paljon enemmän rooleja silloin. Tärkeintä on se, että sä tutustut sun äänensävyyn, miten sun ääni voi taipua ja osaat kontrolloida sitä ja hallita ja ylläpitää. Hauskat ja nolot tilanteet duppauksissa. Mä oletan, että tarkoittaa, että mitä studioilla on tapahtunut. Niitä mä en pysty kauheasti kertomaan, kun yleisesti on vähän awkward, muun muassa jos tulee kurkkupieru. Eli röyhtäys alkaa mönkiä tuolta kesken repliikin. Tai sit alkaa lima nousta kurkusta ja se on semmonen. Mulle kans on vähän awkward, jos mun vatsa alkaa kurnimaan, joten tän takia mä yritän vähän syödä ennen kuin mä menen studiokoppiin. Hauskimpi, siis mun lempiasia on kuitenkin se, kun tulee hahmo, jonka pitää röyhtäillä. Koska yleisin oletus on se, että ihmiset ei pysty röyhtäilemään käskystä. Ja kun mä pääsen röyhtäilemään ja tekemään niitä käskystä, niin mun mielestä se on vaan hauskaa. Onko mun käsitys alasta muuttunut?
Oh boy! Eli mä olin joku 16-vuotias, kun mä 16-17, kun mä ensimmäisen kerran hain. Ja ainut pohja, mitä mulla silloin oli, oli se, että mä vertasin Amerikan meininkiin. Amerikassa pystyy duppaamaan ilman, että sitä on edes animoitu vielä, koska animaatio tehdään sen duppauksen pohjalle. Suomessa me dupataan jo valmiiksi dupatun version päälle. Tavallaan siis ainut, mikä mulla on käsitys muuttunut, on se, että se ei ole millään tapaa sellaista, mitä Amerikassa on. Joten please, älkää verratko siihen. Miten sä valmistaudut duppaamaan? Jokaisella on omat taktiikkansa. Ja mulla ei oo semmoista. Jos mä meen 8 aamulla tekemään jotain monen tunnin hommaa, niin ehkä koitan siinä vaiheessa vähän avata ääntäni puhumalla mahdollisimman paljon, että se ei ois semmonen nariseva aamuääni. Mä yritän muutenkin ajoittaa mun duppaukset aina iltapäivälle, että mä oon vähän niinku luontaisesti saanut jo avattua mun ääntäni. Mitä muita rutiineja, niin pyhä kolminaisuus. Kahvi, vesi, snäkki. Mm. Miten sä hait? Ne, jotka siis ei ole kuullut, niin minä oon hakenut noin 5-6 vuotta elämästäni ääninäyttelijäksi ennen kuin saavutin sen tuossa 2017. Mulla ei ollut kontakteja, mulla ei ollut mitään ennestään tuttua sinne, mulla ei ollut yhteystietoja, mulla ei ollut mitään. Siis mä aloitin kirjaimellisesti nollasta sanomalla, että tässä on Jennu 16V, terve Kajaanista, että pääsenkö minä duppaamaan, tässä on minun äänitesti, niin sillä minä lähdin liikkeelle. Sitten mä harjoittelin, tein faniduppauksia jo ennen YouTube-aikaa ja sitten mä aloin julkaisemaan niitä tänne. Ja siitä hissuksin sitten alettiin löytää munkin äänelle sopivaa hahmoa. Ja mun ensimmäinen äänirooli oli elokuvasta Luolamies ja hahmona Goona. Tuntuuko oudolta katsoa ohjelmaa, jossa on ollut mukana? Tuntuu. Mm-hmm. Kyllä mä oon kattonut elokuvia ja sarjoja, joissa mä olen mukana. Ihan senkin takia, että mä kuulen ensimmäistä kertaa sen mun suorituksen siinä. Esimerkiksi Disney Plusalla on toi 101 Dalmatia katu. Mä oon Dolly, tää päähenkilö. Niin kyllä mä kuuntelen ja katson sitä välillä suomeksi ihan sen takia, että mä näen, että missä mä voisin parantaa. Onko se vaikeaa? Mä en tykkää tästä kysymyksestä sen takia, että mä annan tässä aina poliitikon vastauksen, eli kyllä ja ei. Joillekin tää on vaikeaa, joillekin ei. Jotkut äänet ja hahmot on hankalampia kuin toiset, joten mulle tää voi olla todella paljon helpompaa kuin jollekin toiselle. Onko koulua kautta oppimateriaalia ääninäyttelyyn? No siis mä vastaan tähän pääosin, että ei ole. Ei ole mitään tiettyä koulutusta, mitä sä tarvitset ääninäyttelyyn. Teatterinäyttelykoulutuksesta on todella suuri plussa. En itse ole tosin käynyt tätä. Mutta joillain opistoilla on duppauskursseja, joita voi käydä. Ja mä olen itse harkinnut perustavani duppukurssin aloittelijoille, joten katsotaan tätä sitten, kun pandemia helpottaa. Eli voi etsiä kursseja samalla tapaa kuin vaikka laulukurssejakin. Niitä on tarjolla vähän, mutta on pari. Mutta nekään ei edelleenkään ole sellaisia vaatimuksia, mitä kaivataan. Mut jos sä haluat parantua ja saa suoraan ammattilaiselta vinkit, niin ehdottomasti suosittelen. Onko ääninäyttely vaikuttanut sun tapaan puhua? Se ei vaikuta puheeseen silleen, että mä oon duppaamassa jotain tällaista hahmoa ja sitten yhtäkkiä mä puhunkin koko päivän tälleen. Niin ei, sellaista ei tapahdu. Minulle ainakaan. Mutta tää on todellakin vaikuttanut mun puhetapaani. Eli kun mä selitän videoilla esimerkiksi tällaisia asioita, niin mä puhun paljon enemmän kirjakieltä, mitä normaalisti. Mä oon Kainuusta, joten mä väännän yleensä Kainuun murretta normipuheessa. Mut sit jos mä selitän jotain teille, niin mä puhun enemmän kirjakieltä ja mä keskityn artikulaatioon, joten jotain on muuttunut. Kuinka nuorena voi aloittaa ääninäyttelyn?
Tossa jo vähän aiemmin sanoinkin, että jos olet alle 18, niin huoltajan kanssa voi laittaa äänidemoa menemään studioille, joten niin nuoria kuin hahmojakin on ikinä luotu elokuvien sarjoihin, niin niin nuoria ääninäyttelijöitäkin kaivataan. Eli todellakin lapsetkin voi olla ääninäyttelijöitä. Itse asiassa mitä nuorempana lähdet hakemaan, niin sen parempi usein, koska saat jalan oven väliin jo aikaisemmin. Itsehän vasta parikymppisenä pääsin. Mikä auttaa sua eläytymään? Mulle liikkuminen. Joka siinä mielessä hanurista, että suu ei saisi liikkua pois mikrofonin luota. Mut samalla mä siellä kyykin ja hypin ja heilun ja varsinkin käsillä teen tätä. Ja vääntelen naamaa samalla kun puhun, koska se vaikuttaa siihen, että millainen ääni sieltä tulee. Joten kaikki toi liikkuminen helpottaa mulla. Ja muutaman kerran mä lyönkin mikrofonia ja välillä hyppään mikrofonin ohi, mutta sit vaan uusi otto. Revittelee, siis pitää hauskaa. Pahin on se, että jos sä alat jännittämään, etkä sä kehtaa tehdä jotain ääntä. Millaisia hahmoja haluaisit päästä duppaa? Okei, tähän asti mä oon dupannut eniten pikkutittejä, kimeitä, hahmoja, no ylipäätään naisia. Sinne on kyllä välillä sattunut pikkupoikia, isoisää jopa ja laaja skaala vähän kaikkea. Mutta se, mitä mä haluan päästä duppaa, on joku pahis. Tällaisia pahiksia ja ilkikurisia hahmoja, niitä mä en oo oikein päässyt tekemään, joten semmonen voisi olla. Voiko kuka vaan ryhtyä ääninäyttelijäksi? Mä vastaan tähän, että kuka vaan voi hakea, mutta valitettavasti kuka tahansa ei pääse tähän. Mut ihan samalla tavalla kuin muutkin ammatit, että joka ammattiin ei vaan pääse kuka tahansa. Kuka vaan voi hakea. Ennen kuin kukaan siellä nyt luovuttaa, jo ennen kuin on edes kokeillut, niin kokeile. Sä et voi tietää, onko susta siihen, ellet sä kokeile. Sitten oli vielä, missä kaikessa oot mukana? Mä oon yhden videon tehnyt mun ensimmäisistä rooleistani, mistä olen saanut puhua, niin videon se voi käydä tsekkaamassa, linkkaan se vaikka tuonne kuvausboksiin. Mutta mä olen tekemässä toista videota mun uusimmista rooleista heti kun ne on julkaistu ja heti kun mä oon selvittänyt, mistä mä saan kertoa. Haluan muistuttaa, että nää tosiaan on sellaisia vastauksia, jotka perustuu minun kokemuksiini, minun havaintoihini ja asioihin, joista minä olen keskustellut osan duppaajien kanssa, mutta nämä ei edusta mitään tiettyä studiota tai ylipäätänsä jokaisen duppaajan tapaa vastata ja kokemusta. Okei? Okay. Ainakin joku kyllästyy jo mun jaaritteluihin, joten haluan kiittää tässä vaiheessa, että katsoit. Ja mä toivotan todella paljon tsemppiä, mikäli uskallat lähteä hakemaan ja lähet tähän prosessiin mukaan. Tarvitset kärsivällisyyttä, pitkäjänteisyyttä todennäköisesti, mutta se voi olla worth it, joten anna mennä. Kiitos kun katsoit. Me nähdään tässä seuraavan videon parissa, eli moikka moi!